Tervetuloa kuuntelemaan Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottamaa hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjaa. Sarjassa energiantuotannon asiantuntijat kertovat, millaisia edullisia ja ilmastoviisaita vaihtoehtoja maaseutuyritysten energiantuotantoon löytyy. Podcast-sarja toimii samalla oppaana eri energiaratkaisuja pohtiville maaseutuyrityksille. Opas toteutetaan hajautetun energiantuotannon hybridiratkaisut Etelä-Pohjanmaan maaseudulla HYBE-hankkeessa, jota rahoittaa Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus Manner-Suomen maaseutuohjelmasta. Hankkeen muut päärahoittajat ovat MTK-säätiö, Töysän säästöpankkisäätiö, Seinäjoen Energia ja EPV Energia Oy. Tässä ensimmäisessä podcastissa hybridienergiaratkaisuista on keskustelemassa uusiutuvan energian erityisasiantuntija Kari Laasasenaho Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Minä olen ilmastokestävän ruokaketjun TKI-asiantuntija Anu Palomäki Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Tervetuloa keskusteluun, Kari. Kiitoksia. Kertoisitko aluksi, mitä kaikkea maaseutuyritysten energiantuotannolla käsitetään? Joo, kiitoksia. No, maaseutuyritysten energiatuotannolla käsitetään varmasti sitä, että se on itse tuotettua energiaa. Eli yritykset jossain muodossa varmasti tarvitsevat energiaa ja tässä kohtaa, jos me puhutaan energian tuotannolla, ei siis ainoastaan kulutuksella, niin tarkoitetaan sitä itse tuotettua energiaa. Eli ei olla maaseutuyrityksissä välttämättä pelkän ostoenergian varassa, vaan omalla energiantuotannolla pyritään lisäämään energiaomavaraisuutta ja sitä kautta hallitsemaan esimerkiksi energiaan liittyviä kustannuksia. Aivan. No, avaatko hiukan vielä, että mitä tarkoitetaan maaseudun hybridienergiaratkaisuilla? Joo, eli hybridienergiaratkaisulla tarkoitetaan nimenomaan sitä, että tuotetaan energiaa useammasta eri lähteestä. Eli käytännössä siellä saattaa maaseutuyrityksessä olla käytössä esimerkiksi vaikka ilmalämpöpumppu, ja toisaalta sitten vaikka hakekattila. Eli tämmöisiä niin kuin ei ainoastaan yhteen energiantuotantomuotoon sidoksissa olevia ratkaisuja, vaan nimenomaan, että siellä on kaksi tai useampi energiantuotantoratkaisu. No, millaisia maaseudun energiantuotantoon liittyviä tämmöisiä isompia megatrendejä on tällä hetkellä havaittavissa? No joo, varmaan jos ajatellaan yleisesti niin kuin energiantuotantoa, niin tällä hetkellä pääasiassa ilmastosyistä pyritään lisäämään uusiutuvaa energiantuotantoa. Ja käytännössähän, jos ajatellaan vielä laajemmin, niin meillä on useampia tämmöisiä yhteiskunnallisia megatrendejä menossa. Esimerkiksi se, että maaseudulta väki vähenee, eli käytännössä maaseutuympäristö autioituu monin osin. Mutta sitten käytännössä, varsinkin ihan viime aikoina, on myös puhuttu paljon energian kallistumisesta. Esimerkiksi sähköhinta on ollut tosi voimakkaassa nousussa osittain sen takia, että nämä verotusasiat on kiristynyt EU:n sisällä. Mutta toisaalta sitten tähän ilmastonmuutokseen liittyy myös se, että sään ääriilmiöt lisääntyy ja käytännössä sitten näitä energiaverkkoja on pyritty rakentamaan sellaiseksi, että sään ääriilmiöistä johtuvat haitat vähenee. Eli käytännössä esimerkiksi sähköverkkoja on siirretty maakaapeleihin, kun ne aikaisemmin on ollut tämmöisiä ilmakaapeleita, jolloin myrskytuhoissa tapahtuvia sähkökatkoja pystytään sitä kautta estämään. Eli käytännössä voin sanoa, että tämä ilmastonmuutos, maaseudun autioituminen, niin itse asiassa kulkee vähän rinnakkain ja se aiheuttaa sitä, että energiaverkolle tulee korjaus, suojaus ja ylläpito kustannuksia näiden seurauksena. Myöskin monissa tapauksissa energiantuotanto myös tulee yhä riippuvaisemmiksi myös tietoverkoista. Eli käytännössä tämmöiset kyberuhat saattaa myös lisääntyä järjestelmissä, jotka on liitetty erilaisiin tietoverkkoihin. Eli tavallaan se teknologinen kehitys, myös tämmöinen maaseudun väestökehitys ja sitten myös ilmastonmuutos on tämmöisiä tekijöitä, jotka näkyy maaseutuyritysten energian tuotannossa. Ja tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että jos maaseutuyritykset lisää omaa energian tuotantoa, niin se on isossa kuvassa hyvä asia. Eli jos maaseutuyrityksessä siirrytään käyttämään uusiutuvaa energiaa, nyt vaikka hybridijärjestelmillä, voidaan vähentää toisaalta päästöjä, mutta toisaalta voidaan myös lisätä sitä seikkaa, että ei olla siitä ostoenergiasta niin riippuvaisia, jolloin pystytään tätä kustannusrakennetta niin kuin helpottamaan. Eli yleensä se itse tuotettu energia kuitenkin sitten kompensoi sitä ostoenergian tarvetta ja sitä kautta helpottaa kustannusten hallintaa.
Eli tämän tyyppisiä megatrendejä ainakin tällä hetkellä pystytään osoittamaan täällä maaseutuyrityksen tai maaseudun energiantuotannossa ylipäätänsä. Kyllä. Ja jos täsmennetään vielä ylipäätään tällä energiantuotannolla, eli sillä tarkoitetaan niin kuin lämmöntuotantoa, mutta sitten mahdollisesti myös sähköntuotantoako? Joo, kyllä. Eli yleensä lämpö, sähkö on niitä energiamuotoja, mitä Suomessa tarvitaan. Ja monesti, jos on isoja, esimerkiksi maaseutuyrityksillä isoja halleja, niin niissä on aika suuriakin lämmityskustannuksia. Eli monessa tapauksessa lämpö voi olla ensisijaisesti se, mitä itse lähdetään tuottamaan, ja sen jälkeen sitten pienissä määrin mahdollisesti sähköä niin kuin ostoenergiaa tai ostosähkön rinnalla. Kyllä. No sitten jos mennään eteläpohjalaiseen kontekstiin, niin minkälaisiin tai minkä vuoksi tämmöisiin energiakysymyksiin tulisi kiinnittää huomiota, erityisesti täällä meidän alueella tosiaan? Joo, Etelä-Pohjanmaa on pääsääntöisesti maaseutua, ja täällä ihan samat noista megatrendeistä johtuvat kehityskulut on menossa. Eli kyllä tämä koskettaa sekä eurooppalaisia toimijoita että myös eteläpohjalaisia toimijoita maaseudulla. Eli siinä mielessä ollaan osa maailmanlaajuista verkostoa ja sitä kautta nämä megatrendit myös heijastuu meille. No sitten tulee itselle mieleen esimerkiksi se myös, että täällä on hyvin paljon käytetty turvetta energian tuotannossa ja on ymmärtänyt, että tämä on aika isossa muutoksessa ollut viime aikoina. Joo, se on ihan totta. Eli me Etelä-Pohjanmaalla ollaan aika turveriippuvaisia monessakin suhteessa, että meillä on perinteisesti käytetty nimenomaan energiaturvetta lämmön tuotannossa. Ja jopa 6-70% kaukolämmön tuotannosta on viime vuosina tuotettu energiaturpeella. Ja nyt kun tämä energiaturpeen käyttö on kritiikin alla ja sitä pyritään ilmastosyistä vähentämään, niin totta kai tällainen hybridienergiaratkaisulla tuotettu uusiutuva energia niin on varmasti myös Etelä-Pohjanmaalla sen takia niin kuin hyvin oleellinen kysymys. Kyllä. No, meillä tässä Maaseudun hybridienergiaopas podcast-sarjan tulevissa jaksoissa pureudutaan sitten vielä tarkemmin erilaisiin energiatuotantoratkaisuihin, mutta kerrotko tässä vaiheessa tiiviisti, että millaisia ilmastoviisaita ratkaisuja maatalouden energiantuotannossa voi olla? Joo, eli kun puhutaan hybridienergiaratkaisuista, niin totta kai ne saattaa sinällänsä tuossa käsitteessä sisältää myös tämmöisiä fossiilisen energian tuotantotapoja, mutta jos puhutaan ilmastoviisaista ratkaisuista, niin silloin tätä hybridienergiatuotantoa pitää nimenomaan tuottaa uusiutuvilla energiavaroilla. Eli se voi tarkoittaa nyt vaikka aurinkoenergian hyötykäyttöä lämpönä tai sähkönä, se voi tarkoittaa metsäenergian hyödyntämistä, se voi tarkoittaa lämpöpumppua, se voi tarkoittaa tuulivoimaa, bioenergiaa yleensä. Eli näitä ratkaisuja on olemassa tosi paljon ja monissa niissä on tiettyjä etuja ja tiettyjä rajoitteita. Ja kun yritykset lähtee miettimään, että kuinka sitä energiamavaraisuutta yrityksessä voisi kasvattaa, niin silloin nämä kaikki vaihtoehdot täytyy ottaa huomioon ja miettiä, että mikä kulloisessakin tilanteessa on itselle paras ratkaisu. Kyllä. Meillä on hyvin eri kokoisia ja erityyppisiä maatiloja täällä Etelä-Pohjanmaallakin, niin miten nämä eroavat sitten toisistaan, mitä sanoisit näissä erilaisissa hybridienergiaratkaisujen mahdollisuuksissa? Joo, eli sama vaihtoehto ei varmastikaan sovi kaikille. Eli maaseutuyrityksillä niin lähtökohdat on hyvin erilaiset, riippuen siitä, että mitä resursseja on käytössä, paljonko on tilaa, mikä on energian tarve, mikä on tavallaan energiamavaraisuuden lähtökohdat suhteessa kulutukseen. Eli jos puhutaan yksistään vaikka maatiloista, niin totta kai kasvitiloilla on hyvin erilaiset lähtökohdat verrattuna eläintiloihin. Ja yleensä siinä on vielä sellainen, että eläintiloilla se energian tarve saattaa olla suhteessa suurempi. Mutta joka tapauksessa siis varmasti pitää katsoa aluksi se, että mikä näistä äsken luetelluista energiavaihtoehdosta sopii nimenomaan siihen tilanteeseen. Jos ajatellaan vaikka aurinkoenergiaa, niin sen edellytyksenhän pitää olla se, että on sopiva paikka osoittaa aurinkopaneeleille esimerkiksi tai aurinkolämmön keräjille. Ja se tarkoittaa yleensä sitä, että pitäisi olla esimerkiksi sellaista kattopinta-alaa halleissa muissa rakennuksissa, jotka osoittaa vaikka etelämpää, josta saadaan se suurin hyöty sille aurinko, tai suurin tuotanto sille aurinkoenergialle. Mutta sitten taas mietitään vaikka metsähakkeen käyttöä, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitää miettiä, että saadaanko jostain edullisesti metsähaketta. Ja onko meillä mahdollista käyttää omien metsien puuvarantoja sitten sen hakkeen tuottamiseen ja näin poispäin. Ja toisaalta jos vaikka verrataan kasvitiloja eläintiloihin, niin meidän täytyy huomioida, että eläintiloilla voi olla
myös paljon lantaa käytössä, joka sitten taas voi olla biokaasun tuotannon tällainen syöte. Eli siinäkin mielessä se voi sitten olla mahdollisuus näillä eläintiloilla, kun taas sitten kasvitiloilla ei niinkään totta kai, jos ei sitten ole tällaista yhteistyötoimintaa vaikka läheisen karjatilan kanssa. Eli yhteenvetona tästä, niin ensin varmaan kannattaa lähteä selvittämään sitä oman tilan energiankulutusta ja sitten sen jälkeen lähteä miettimään, että mikä näistä eri vaihtoehdoista sopisi siihen omaan tarpeeseen ja siihen oman tilan tai yrityksen ympäristöön. Kyllä, nimenomaan tällä lailla ja valita nimenomaan se kustannustehokkain ja monesti sitten niin kuin nopeiten itsensä takaisin maksava vaihtoehto. Eli kun puhutaan maaseutuyrityksistä, totta kai siellä se voiton tavoittelu kuitenkin on liiketoiminnassa niin kuin taustaoletuksena, eli ei lähdetä semmoisia vaihtoehtoja valittamaan, jossa sitten lopputulos on taloudellisesti negatiivinen lopputulos. Aivan. Eli tässäkin varmaan myös se vaikuttaa, että mitkä on ne tulevaisuuden suunnitelmat sen yrityksen osalta. Onko lähivuosina tai vuosikymmeninä, niin kuin minkälainen se suunnitelma sitten? Kyllä, ja varmasti jos ajatellaan takaisinmaksuaikoja, niin ne ei välttämättä uusissa investoinnissa ole mitään hirveän nopeita. Eli käytännössä pitää ottaa tämmöinen pitkän niin kuin tähtäimen tavoite huomioon, että missä vaiheessa ehkä semmoinen alle 10 vuoden takaisinmaksuaika saattaa tietysti tilanteessa olla ihan hyvä, jos joka tapauksessa tilalla on elinvoimainen niin kuin lähtökohta jatkaa toimintaa. Kyllä. Hybe-hankkeessa on selvitetty hybridienergiaratkaisujen hyviä kokemuksia, niin kerrotko vaikka pari esimerkkiä, että millaisia ratkaisuja alueelta jo löytyy? Joo, eli Hybe-hankkeessahan me nyt ollaan laskettu muutamille tämmöisille esimerkkiyrityksille laskelmia siitä, että minkälaista esimerkiksi olisi siirtyä aurinkoenergian käyttöön. Me ollaan Vaasan yliopiston asiantuntijoiden johdolla laskettu aurinkosähkön tuotannon kannattavuutta muutamalle kohteelle. Sitten on myös laskettu tämmöistä niin kuin vertikaalisen tuulivoiman tuotannon kannattavuutta eräälle kohteelle. Eli tämmöisiä muutamia. Ja sitten myös esimerkiksi voisi mainita sen, että laskettiin myös tämmöistä niin kuin laajamittaista maalämmön tuotantoratkaisua Kuortaneen urheiluopistolle. Ja siinä oltiin mukana myös kannattavuuden niin kuin määrittelyssä. Näyttää siltä, että esimerkiksi tämä vertikaalinen tuulivoiman tuotanto ei välttämättä ole siinä teholuokassa vielä kannattava, missä sitä laskettiin. Ja toisaalta sitten hyviä kokemuksia ja takaisinmaksuaikoja saatiin laskettua näille aurinkosähköjärjestelmille. Eli siellä on ymmärtääksemme myös nämä kohdeyritykset niin lähtenyt investoimaan myös niihin aurinkopaneeleihin. Joo. No onko vielä jotain, mitä haluaisit tuoda esiin maaseudun hybridienergiaratkaisuista? Joo, ehkä semmoinen yhteenvetona haluaisin totta kai tuoda esille sen, että nyt tällä hetkellä ikään kuin se tuuli tai suunta sille, että lähdetään lisäämään nimenomaan uusiutuvalla energialla tuotettua energiaa, on aika vahva. Ja tavallaan siihen on myös tarjolla erilaisia tukimuotoja yrityksille. Eli niitä kannattaa lähteä tässä vaiheessa hyödyntämään ja nimenomaan kiinnittää sitten niissä arvioissa huomiota siihen, että mikä on siihen omaan tilanteeseen sopiva ratkaisu. Miettiä, laskea tosiaan, että mikä on sitä sähkön kulutusta, mikä on lämmön kulutusta ja miettiä, että kuinka niitä voidaan lähteä sitten energiaomavaraisuudella parantamaan. Ja nimenomaan kun energiakin on aika voimakkaasti ollut tai sen hintalappu kasvussa, niin miettiä, että voinko minä sitten omalla kohdallani, omassa yrityksessä lähteä sitä kustannusten nousua niin kuin tällä energian tuotannolla rajoittamaan. Että siinä se paletti varmaan on valmiina, että yleensäkin kiinnostus siihen asian edistämiseen ja sitten laittaa ihan lukuja pöydälle, että mikä itselle omassa yrityksessä sopii parhaiten. Kyllä, eli kannustat tähän, että lähtee rohkeasti kokeilemaan ja selvittämään ja että sieltä on mahdollista löytää ihan tämmöisiä kustannustehokkaitakin ratkaisuja. Kyllä, ne täytyy kulkea rinnakkain, päästövähennykset ja sitten kustannusten hallinta. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia tästä keskustelusta, Kari Laasasenaho. Kiitos. Palaamme näihin aiheisiin tarkemmin hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan seuraavissa jaksoissa, jotka käsittelevät kiinteistöjen energiakustannusten hallintaa ja energiaomavaraisuuden lisäämistä, uusiutuvien hybridienergiatuotantomuotojen vaihtoehtoja, aurinkoenergiaa, metsäenergiaa, lämpöpumpputekniikkaa, biokaasutuotantoa sekä maaseudun energiantuotannon rajoitteita ja tulevaisuuden näkymiä. Tämä oli Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottama hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan ensimmäinen osa.
Tervetuloa kuuntelemaan sarjan seuraavat jaksot ja löytämään juuri sinun yrityksellesi ilmastoviisas ja energiatehokas energiantuotantoratkaisu.